Vietimme pari viikkoa Arausan lahdella, koska sumuiset säät ja Espanjan postin hukkaama paketti estivät etenemisen. Päästiin liikkeelle. Vähän on sumu hälventynyt. What says the birthday girl? Ankkuria laskiessamme emme tienneet, että muutamaa tuntia myöhemmin olisimme keskellä perinneveneiden ja rekatan maaliviivaa. Ei tuntunut menoa haittaavan ja me saimme nauttia upeista veneistä lähietäisyydeltä. Risut ja männynkävyt, ne on täällä vähän eri kokoisia. Tästä kajutan ikkunasta tulee vähän vettä läpi, eli meidän täytyy nyt avata se ja laittaa sinne uudet tiivisteet, katsoa, että mikä on tilanne. Tälleen se ruuveja tuolta tulee. Niissä on jotain, ehkä sikaflexia, ehkä silikonin ollut. Jes, nyt on ikkunan karmi irti. Eli seuraava kysymys on se, että miten tää ikkuna täältä lähtee, millä se on kiinni. Okei, totuuden hetki. Sehän lähti vähän pelottavan helposti. Joo, eli se on vaan noilla ruuveilla ollut kiinni. Tässä kun näitä mäkärtää laittaa, tulee aina välillä mieleen, what would Aladino do? Ja sehän laittaa sitä tosi tarkkaan. Välillä tuntuu, että puolet projektista on pelkästään teippien laittamista ja niiden irrottamista. Mutta se on vaiva, joka kannattaa nähdä siistin lopputuloksen vuoksi. Projektin valmistuttua saattoi lähteä katsomaan vieressä hyviä delfiineitä. Biitsillä on tällainen reikä. Tästä pitää mennä. Keltainen rakennus tuolla, Gadis, on ruokakauppa. Me ollaan nyt menossa sinne. Meillä on pyykit ja roskat mukana, eli tuot tullessasi, vie mennessäsi. Eli nyt käydään pesemässä pyykkiä ja käydään ruokakaupassa. 20 minuuttia siihen, että kauppa aukeaa. Vielä ehtii viemään pyykit. Kyllä. Ja roskat. Hauskaa lastausreissua.
kaupasta käynnin jälkeen pahvit pitää viedä pois, koska torakoilla on tapana munia näihin ja se ei olisi kauhean kivaa saada torakoita veneeseen. Laiva on lastattu ruoalla ja pyykeillä. Se oli tehokas keikka. Ja nyt täällä on meidän sisätilahenkilöstö. Mä olen täällä ulkotilahenkilöstöllä, jolloin mä jaottelen täältä nyt Henrille tavaroita ja Henri laittaa kaiken paikalle. Eli suomeksi stuuvaa. Galician saariston kansallispuistoon tarvitaan luvat niin sekä sen merialueella purjehtimisen että siellä ankkurointiin. Saimme vihdoin luvat läpi, joten oli aika purjehtia sinne. Kaksi venettä menossa samaan suuntaan on aina kilpapurjehdus. Ja tällä kertaa vielä enemmän, koska nämä oli samassa Ankkurilahdessa meidän kanssa yötä. Ne toki lähti aika paljon myöhempiin liikenteeseen, kun me käytiin tässä välissä kaupassa ja kaikkea, mutta isompi vene pitäisi olla aika paljon meitä nopeampi. Katsotaan milloin ne meidät ohittaa. Ja tässä näkyy hyvin tämä Suskin tiukka kilpaurheilijan ohjausasento. Kerran apina, niin aina apina. Se on totuus se. Cruiserin Virsarilla pystyimme ajamaan suoraan kohti saaristoa, kun kilpakumppanimme joutui mutkittelemaan, joten olimme aika paljon aiemmin perillä. Tultiin katselemaan maisemia. Hyvin näkyy. Siellä se Atlantti on jossain. Tähtikartasta voi tarkistaa, missä milloinkin mitkäkin tähdet on. Nyt on syyskuun 12. päivä ja kello 10 tähtitaivas näyttäisi tältä. Ja sitten puolilta öin näin. Ja kuten kaikki tähtikartat, kaikki pyörii Pohjan tähden ympärillä. Eli tuossa on ruuvi Pohjan tähden paikalla. Tarjolla suomalaisille eksoottista mäntymetsää. Illaden Onsin yksi nähtävyyksistä on Helvetin portti-niminen meriluola. Rauhallisellakin säällä aaltojen kuminan luolaan kuuli komeasti. Vietettyämme 2 yötä Onssilla saimme luvat myös vierailla suositummalla Siesin saaristolla. Kansallispuistokokemus Espanjassa on ollut hieman erilainen. Runsaiden kävijämäärien takia tiet ovat asfaltoitu ja palveluita riittää. Vähän kuin Kevolla olisi 3 ravintolaa. Siesinsaaren ehdoton nähtävyys on majakka, jonne päätimme kiivetä auringonlaskua katsomaan. Viimeinen Espanjan Ria on nyt takana, eli kaikki hyvät ankkuripaikat tällä rannikolla on nyt käytetty. Tästä eteenpäin pääsee ainoastaan satamaan sellaisissa paikoissa, missä on joki. Muuten tämä rannikko on tällaista suojatonta kivikkoa tai biitsiä tästä aina Gibraltarille saakka. Miekkavalaita on jossain tässä alueella, toivon mukaan ei nyt tule meidän kohdalle. Sen takia mitä ajetaan on tosi lähellä rantaa, että ne ei yleensä ihan näin lähellä saalista ja näin ollen meillä on vähän parempi sauma ehkä välttää ne. Eli miten tämä homma toimii? Me kuulutaan Telegram-ryhmään, jossa seurataan orkien liikkeitä. Ja joka aamu, kun me lähdetään liikenteeseen, me laitetaan sinne orkaryhmään matkustusilmoitus. Ja
sitten kun päivän reissu on ohi, niin sitten laitetaan raportti, että mitään ei nähty. Ja se on niin kuin optimitilanne, koska sitä Telegram-ryhmää ylläpitää yksi henkilö, joka kerää sitten dataa siitä, että missä ne orkat liikkuu, mitä ne tekee, ja vähän pitää silmällä sitä, että niin kuin kukaan ei joutuisi yksin pulaan. Kyllä. Ja miekkavalaathan siis täällä Iberian rannikolla ne metsästää tonnikalaa, joten ne pitkälti liikkuu samoissa paikoissa kuin tonnikala, eli tuossa niin kuin rantaseudulla, mutta hieman syvemmässä vedessä, eli semmoinen 30 metristä 300 metrin syvyydessä. Sen takia me tällä hetkellä ajetaan tässä tosi lähellä rantaa, eli suositus on, että alle 20 metrin syvyydessä, niin silloin se todennäköisyys siihen, että törmää näihin miekkavalaisiin on pienempi. Eli nehän ei varsinaisesti niin kuin etsi meitä aktiivisesti täältä, niillä on muuta tekemistä ne tonnikalojen kanssa, mutta silloin kun ne törmää purjeveneeseen, niin hops ja peräisin pois. Laita vähän kierroksia. Hyvä. Tehtiin sillä tavalla tyhmästi, että Vetästiin ilmaa tonne. vetästiin meille ilmalukko meidän moottorin viilennysjärjestelmään. Yritettiin siis samaan aikaan tehdä vesikoneella vettä, koska sitäkin tarvitsisi tehdä. Noniin, moottoritalo on taas kiinni ja pakoputkasta tulee normaalisti vettä. Käydään katsomassa. Ihan normaali vesisuihku taas. Noniin, nyt sekin on eletty ilmalukko. Ja pitihän se tapahtua päivänä, jolloin ajetaan lähellä rantaa ja ei ole tarpeeksi tuulta purjehtimiseen. Portugalin ja Espanjan välinen rajajoki. Tää linnoitus on Portugalin puolella. Me ollaan vaihdettu jo vierasmaanlippu. Ja nyt jännätään, että voidaanko mennä tonne Portugalin puoleisen niemen kärjen taakse ankkuriin, koska me halutaan lähteä matalan veden aikaan, jolloin tässä pitää olla vähintään 4,5 metriä vettä nyt, että me päästään vielä matalalla pois. Mitkäs on numerot? 6. Hyvä, sillä päästään vielä. Sama, mutta toisinpäin. Kyllä se meni vaan niin matalaksi, että ei olisi matalan veden aikaan päässyt enää pois, joten jatketaan matkaa seuraavaan satamaan. Mutta nyt sentään päästiin purjehtimaan. Ei päädytty Rajajoelle, päädyttiin seuraavaan avoinna olevaan satamaan, jossa on varsinainen satama on täynnä, joten me ollaan täällä ylijäämäsatamassa ja tää reitti onkin vähän tänne jännempi. Ohjeena oli, että pitää ajaa tuolle valkoiselle laivalle. No, sinnehän me sitten. Viana de Castellon museosatama oli siitä näppärä, että oltiin suoraan kaupungin keskustassa. Satamassa tulee usein syötyä pizzaa, sillä sitä me ei voida veneessä valmistaa. Ja toi musta kuutio tuolla on verkon loppumerkki. Täällä on tosi vaikea välillä nähdä, että missä nämä verkot oikein menee. Tästäkin ajetaan ihan vierestä. Alkumerkkinä oli jalkapallo. Oikein kätevää. Täällä etelässä näitä metsäpaloja näköjään riittää. Kuten huomaa, niin tuolla edessä näkyvyys heikkenee jonkin verran. Näkyvyys meni lopulta aika huonoksi. Lähdimme seikkailulle savuiseen Porttoon tuttujen saksalaisten veneilijöiden kanssa.
Portossa oli suuren maailman meininki ja pääsimme ajamaan funikulaarilla kuin Turussa konsanaan. It was in 1811 that he got the royal authorization to bring that business here to Portugal. The same year he purchased the cellar that you are in right now. Typically a still wine or a table wine completes the process of fermentation. This means that all the sugar of the grapes naturally converts into that alcohol. Port wine is regulated as a fortified wine, and that means we're going to interrupt the process of fermentation. So typically what the winemaker will do is that by the second, sometimes even the third day, he will add 20% of the brandy to the wine. Viikon odottelun jälkeen savu alkoi vihdoin hälvetä ja päätimme jatkaa matkaa etelään. Joen suistoon rakennettu Aveiron kaupunki tunnetaan Portugalin Venetsiana. Portugalissa rannikon satamat ja joensuut menevät kiinni kovalla kelillä, joten odottelemme nyt paikallisen purssiseuran vieraana Joensuun avautumista meidän kokoisten veneiden liikenteelle. Sääntöjen rikkomista saattaa seurata jopa 4 000 euron sakko.